Hei kaikille, nyt me vedetään Hao Jengaa. Yksi matsi. Joo. Ja mitä vois sanoa? Aloitetaan, odotetaan, että tää matsi loppuu. Tai no, ehkä... Mä en tiedä, pystyykö tälle liittyä matsiin. Pystyy ehkä. Joo, tälleen pystyy tulla matsiin, eli nyt mä oon tässä matsissa. Ja tää on alkanut. Mä vedetään vaan tää yksi matsi, koska ei oo niin paljon tallennustilaa mun puhelimella. Mä oon siis tässä pelissä aika lailla pro. Ainakin mun mielestä mä oon todella hyvä. Mut nyt pitää vaan keskittyä. Se lähtee just tänne. Se on aukas mulle tän reitin. Nyt muuten äkkiä tänne. Etsikö mä pääsen tosta? Siihen pääsee. Sinne pääsee. Eli tänne alhaalle pitäisi päästä nyt. Missä tossa se kuutio on? Tonne vois päästä. Missä mä nyt alkais shoottaa tänne päin. Mut siltä ei paljon näytä. Odotetaan hetki. Kuitenkin vielä 20 sekkaa aikaa tätä matsia. Niin. No me voitettiin aika lailla tää. Haluais kyllä vielä tonne mennä, mutta ei enää ehdi. No mutta kiitos katselusta ja heippa!